Suomen suuntaan saatava kääntymään. Meillä ei ole muuta vaihtoehtoa. Mä oon ollut kovissa paikoissa. Mä on testattu työelämässä, mä oon johtanut yrityksiä, kansainvälisiä yrityksiä 20 vuotta. Sanotaan näin, että on osunut tuulettimeen monta kertaa, aina usein yöllä, siten, että yksi tuottaja on soittanut mulle ja sitten on pitänyt tehdä jotain todella erikoisia ratkaisuja. Me ollaan nyt just siinä 11 hetkellä, että me pystytään vielä pelastamaan Suomen hyvinvointivaltiostatus. Meidän nuorten usko tulevaisuuteen ja siihen, että me oikeasti tämän päivän aikuiset tehdään heille tulevaisuus, johon ne voi luottaa. Se on mun mielestä tärkein tehtävä tämän hetken päättäjille. Mitä enemmän mua haastetaan, niin sitä enemmän mä teen. Mä oon kova tekee töitä ja sillä mä oon pärjännyt aina elämässä. On se ollut sitten mun niin siviiliura tai sitten politiikka. No mä haluaisin nähdä, että Suomi on tulevaisuudessa sellainen, että se on kannustava, se on vapaa. Et me voidaan oikeasti Suomessa luottaa siihen, että meitä ei säännellä liikaa, vaan meille annetaan mahdollisuus onnistua. Ja nyt mä oon sitä mieltä, että Suomi tarvitsee myös mun kaltaisia ihmisiä. Lahdesta käsimään mä en pysty tekemään uusia lakeja. Mun on päästävä eduskuntaan, jotta mä pääsen tekemään uusia lakeja. Olen Milla Bruno Lahdesta, äänestän minua.